Ui. Ei tämä vaan riitä mihinkään. Tuohon monttuun. Eikö se tuli tuohon päälle? Jaa, perkele. Kohta sitä on. Mutta mitenhän se hui helvetti? Se pitäis vain saada tästä pohjalta jo otettua se. Niin. Pari pohjaa tuossa. Sittenhän täällä saisi. Ui, tuohan oli hyvä. Tuo oli hyvän tuntuinen mutka. Niin tuo oli oikein pitävä. Joo. Jui! Oli. Tuo mutka meni. Joo. Tuo mutka on kyllä hauska. Siihen pystyy uskaltaa mennä lujia. Oi, oi. Vau. Ui.